Otterbötten kylään lähtee noin 600 metriä pitkä polku Hamnön tieltä. Myöhäisellä pronssikaudella joukko hylkeenpyytäjiä asettui asumaan Otterbötenin kallioiden suojaan. Otterböten alueelta on löydetty 9 pyöreän majan pohjat, useita jätekasoja ja pieni kaivo, joka on ainutlaatuinen Suomessa. Tjökkar on yhä vieläkin ulkoluoto. Aikoinaan paikka on ollut vielä kauempana mantereesta ja muista saarista. Pronssikaudella ranta oli lähes 17-18 metriä korkeammalla kuin nykyisin. Otterbötten asuinpaikka on 3 korkean kallion suojassa oleva tasanne. Ruohikossa erottui jo ennen kaivauksia ruohosta esiin pistäviä kiviä. Rakennusten perustusten jäänteitä. Lisäksi alueella on jätekasoja ja palaneista, sirpaloituneista kivistä muodostuvia kasoja, joita on peräti 150 kappaletta. Kivillä vuorattu kuoppa on tulkittu kaivoksi, vanhimmaksi lajissaan Suomen alueella. Tjökkarin hotelli Brudhäll sijaitsee Karlbyn kyläkeskuksessa. Hotellissa on 19 huonetta ja sviitti. Hotellin yhteydessä on vieras satama.
Sökkärin kirkko sijaitsee Hamnön saaressa. Se on pyhitetty Jeesuksen äidin äidille, pyhälle Annalle. Nykyinen kirkko valmistui 1784 vanhan luostarikirkon raunioille. Hamnön saari on Ahvenanmaan saariston merkillisimpiä paikkoja. Kallioisella, noin kilometrin pituisella saarella on paljon jäännöksiä keskiajalta. Muun muassa merenkulkijoiden kappeli ja kaksi satamaa. Hamnö onkin ollut tärkeä satamapaikka vilkkaan meriväylän varrella. Sökkärissä oli keskiajalla paljon merenkulkijoita ja kausittain myös paljon kalastajia, minkä oletetaan houkutelleen fransiskaanit Sökkäriin. Sökkärin fransiskaaniluostari perustettiin 1300-luvulla ja toimi Kustaa Vaasan hallintokaudelle saakka. Luostarin rauniot ovat nykyisin kirkon vieressä. Luostarin kellarissa on kappeli, jossa kesäisin järjestetään monenlaisia tilaisuuksia ja erilaisia näyttelyitä. Arkeologisissa kaivauksissa on löydetty myös luostaria vanhempia rakennuksia. Hamnön eteläosassa oli 1200-luvulla pieni puinen merenkulkijoiden kappeli. Noin 100 metriä kirkosta etelään on löydetty kaksi asuinrakennusta 1300-luvulta. Rakennukset eivät ilmeisesti kuuluneet luostariin. Toisessa rakennuksista on ollut kivinen kellari ja toisessa muun muassa pieni sepän paja. Franciscus Pochökar -yhdistys järjestää joka vuosi Tjökkarin Franciscus-päivät heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna. Juhla kerää osallistujia eri uskontokunnista
ja juhlan tarkoituksena on tuoda esiin Pyhän Fransiskuksen ajatuksia ja oppeja. Tökkärin kauppa on auki vuoden ympäri. Kaupassa myydään elintarvikkeiden lisäksi myös esimerkiksi polttoainetta. Kesäisen saarella on myös kaksi kesäkauppaa. Siideri täältä Tökkäristä. Ai. Näin on. Tökkärissä on myös kirjasto, internetyhteys, terveydenhoitaja, posti, jossa on pankkipalvelut ja apteekin lääkekaappi. Tökkärissä ei ole pankkiautomaattia.